Mulla on tällaiset on ja tää kinesiologia teippi auttaa esim. Vähentämään lihasjännitystä, auttaa tukemaan ja vakauttamaan liikkumista, sisältää käyttöohjeet DVD-levyllä, ei rajoita liikkuvuutta, dermatologisesti testattu, joustavuus 130–140%, vettä hylkivä ja hengittävä, yhtäjaksoinen käyttöaika 7 päivää, materiaali 90%, puuvillaa 10%, elastaania, lateksiton. Niin. Ja 4 rullaa, mustaa ja pinkkiä, vaaleasinistä ja vihreitä. Moikka!